Tänään ollaan täällä Fit-tammistossa ja esittelyssä olisi Truun tuoteperhe. Ensin käydään pikkasen näitä kardioaluetta läpi, josta löytyy Truun juoksumattoa, Truun porraskonetta, jonka jälkeen käydään noita uutta painopakkasarjaa Truun Palladiumia, joka tulee markkinoilla aika rajusti Suomeenkin kohta. Truu on tunnettu erittäin hyvästä laadustaan ja sen takia me ollaan lähdetty tätä Suomeen tuomaankin. Esimerkiksi tuolla Rapakon toisella puolella Truun porraskonetta varsinkin käyttää esimerkiksi palomiehet niiden kuntotesteissä ja kaikissa, joten nämä on tehty erittäin kovaan käyttöön. Ja voinkin suositella tämän huoltourani ajalta, että nämä on luotettavia pelejä. Jes, eli ensimmäisenä meillä on täällä Truun juoksumatto, joka on tällä kertaa mallia TC900. Eli tämä on vähän niin kuin lippulaivamalli näille Truun matoille. Näistä on semmoinen halvempi versio TC650, joka on myös erinomainen matto. Ja täällä tosiaan tämä lippulaivamalli esittelyssä. Tässä on tämä aika lailla isoimmalla kosketusnäytöllä oleva versio, josta pystyy sitten valitsemaan, että minkämoiseen maastoon sitten halutaankin lähteä. Että jos halutaan mennä vähän luonnon keskelle täältä Vantaalta, niin siitä Central Parkki auki ja ei muuta kuin volyymia koneeseen, niin maisema vaihtuu. Kyllä kelepaa. 900 matossa on erinomainen vaimennus, eli tämmönen yli 100-kiloinen punkerokin, kun tässä hölkkää ilman juoksutaitoa, niin aika nättiä tunne on tuolla jalkapohjassa, että menee tämmöisellä painonnostokengilläkin aivan nätistä. Ja tätä mattoahan on monet triatlonistikin kehunut, että tässä on erittäin hyvä juosta pitkiä matkoja. Nyt täytyy todeta, että minä rupean pitkää matkaa juokseen niin kuin näkyy, mutta monet ammattilaiset on kehunut, että aivan erinomainen matto. Jes, eli seuraavaksi tämä porraskone Truun VC900. Aivan erinomainen porraskone. Ja niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin tää on niiden palomiesten testeissä käytetty peli. Tässä on tämmönen mahtava ominaisuus, että tässä on erittäin syvä tämä askelma. Monella markkinoilla olevalla porraskoneella on ongelmana se, että toi askel on hyvin lyhyt. Esimerkiksi tämmönen 4.4, 4.5 mono kuin mulla, niin se on vähän liian pieni siihen. Eli tämä on erinomainen vaihtoehto, jos haluaa, että askelmassa on tarpeeksi syvyyttä. Ja tässä yksilössä on taas tämä iso kosketusnäyttö, josta löytyy niin paljon kaikkea kuin vaan jaksaa etsiä. Ja näitähän saa myös semmoisella hieman riisutummilla versioilla, jotka ovat toki sitten halvempia, mutta myös erinomaisia vaihtoehtoja nekin. Mutta täältäkin saat aivan kaiken, mitä sä tarvitset. Ja niin kuin moni varmaan, mikä on vähänkin porraskointa tehnyt, tämä on erittäin hyvä ja raskas harjoitus. Ja kuten videolta huomaa, niin tällä porraskoneella on nämäkin täydelliset pohkeet rakennettu, että mikäli haluatte tämmöiset, niin ei muuta kuin Truun porraskoneostoksia. Seuraavaksi meillä tosiaan täällä Truun Palladium-sarja ja Leg Extension, eli reiden ojennus. Tämä on, niin kuin kaikesta huomaa, tämä on erittäin viimeistelty ja vankkaa tekoa. Tässä ei muovi osaa paljon soittelee, että tämä on erittäin painava, erittäin laadukas peli, jolla kelpaa ihan kenenkä vaan reenata. Ja niin kuin tästä näkee, tässä pystyy itse kattoon taulukosta oman pituusensa ja säätää penkin sen mukaan. Eli pitäisi löytyä kaikille aika helposti säädöt kohdilleen, joka on erittäin tärkeää tämmöisessä kuntosalikäytössä, koska ihmisiä on tämmöisiä lyhkäisiä ja sitten on vähän semmoisia pidempiä olemassa. Eli täältä saa tietenkin tämmöisen pikavalintana 2,5 kilon suurin piirtein korotuksen lisää ja sitten 4,5 kiloa isoin. Eli jos haluat sen nopean vaihdon ja sitten tietenkin löytyy pakka. Ja tämähän on 140 kilon pakalla, eli riittää vähän isommallekin kaverille nämä pakat. Yes, ja tässä on aivan mahtava tämä liikerata. Ja täytyy sanoa, että tällä saa tuonne loppuun asti venytyksen. Eli monissa laitteissa se voi jäädä jopa tähän näin. Eli kuten tällä se liikkuu tuonne ihan pohjaan, niin saadaan kunnon venytys tuonne etureiteen. Säädöt, tietenkin vankkaa tekoa ja erinomaiset. Eli menee ihan pystyy jokaiselle säätää hyvin. Ja täällä kahvoissa tehty tänne tämmöiset upotukset, eli saat todella hyvin käden sinne ja tuntuma on aivan mahtava. Ja seuraavana täällä True Palladium-sarja, Shoulder Press. Tää on taas erittäin vankkaa tekoa. Ja sen verran voin käydä
Säädöt on suurin piirtein samat tuolta. Painopakka toimii tietenkin samalla lailla kuin tuo erillinenkin laite. Mutta se tässä on erittäin hyvä verrattuna moneen muuhun laitteeseen. Eli tässä saat tämän syvyyden säädettyä. Eli jos on jotain olkapää liikkuvuusongelmaa esimerkiksi, niin tällä saa etsiä jokainen hyvän kohdan, missä pystyy tekemään. Tässä shoulder pressissä aivan erittäin hyvä asia on se, että saat tästä tehdä normaalin pyötäotteen, mutta sitten jos on olkapääongelmaa, niin monelle on helpompi tämä neutraali vaihtoehto, joka ei kierrä olkapäätä samalla lailla. Niin tämä lisää niitä vaihtoehtoja, kuinka pystyy treenaamaan olkapäitä kivuttomasti. Sitten aika lailla samaa kaliberia täällä tämä chest pressi. Siellä myös ihan samat säädöt, selkänojas, syvyys säädettävä ja samaten penkkiin säätö ai samanmoinen ylös alas. Ja se täytyy sanoa tästä chest pressistä, että kun tällä tekee, niin tämä myötäilee vähän niin kuin penkkipunnerusta, eli toi työntyy tonne vähän pikkasen ylöspäin. Eli jos täältä lähdetään, niin liike nousee pikkasen tuossa loppuvaiheessa. Ja täällä meillä tosiaan True Palladiumin Flyraider Delta. Samaa sarjaa, erittäin stydiä teko. Tässä hienoutena on se, että tässäkin mallissa nämä säädöt ei ole mitään muovia, vaan metallisia, laadukkaita. Ja sitten semmoinen huomio verrattuna moneen muuhun laitteeseen, eli tämä säätyy näin leveälle, eli sopii vähän pitemmällekin kaverille. Mulle se ei ole ongelma, mutta jollekin voi olla. Eli tässä liikelaajuus on isommankin sylikaverin jätkälle niin riittävä. Ja tässä mallissa tosiaan täytyy sanoa se, että tämä penkin säätö on erittäin vakaa, eikä heilu mihinkään, koska täällä on tupla-akselit. Melkein kaikissa muiden merkkien penkisäädössä vain yksi. Ja tämä tekee sen, että tämä penkki ei lähde heilumaan mihinkään. Ja myös tämä nahka Suomen vilkkaimmalla salillakin kestää semmoisen 6 vuotta, joka on erittäin kova. Että monesti monen eri laitteen naha joutuu vaihtaa jopa kerran vuodessa, mutta tämmöinen nahka kestää erittäin hyvää käyttöä. Nyt on käyty läpi tämä Truen mahtava tuoteperhe. Elämä on lyhyt, siinä täytyy tehdä ratkaisuja. Joskus tekee vääriä ratkaisuja. Mutta tee sitä oikein. Valitse True ja ole voittaja.